Tervetuloa tänne lämpimään keväiseen Poriin, jossa nurtsi on vihreätä ja discatcherit keltaisia ja varikset mustia. Tässä onkin mennyt jokunen tovi, kun viimeksi Loksun kanssa videoita väsäilty. Ja moni on tämän tiennytkin, että tämmönen video on kuvattu, mutta ei ole koskaan julkaistu. Ja
nyt sitten päätettiin, että eiköhän se tehdä tätä loppuun asti. Tässä sitä sitten mennään. Katsotaan, kuinka tämä selostaminen onnistuu vielä tällainen vuoden parin tauon jälkeen. Eli tosiaan pelataan Grip EQ Tourin, eli Suomen kansallisen Pro Tourin kilpailua keväällä 2015 Porin Kiirurin luodossa. Tässä olikin poikkeuksellisesti 5 hengen kärkikortti, kun siellä oli Seppo tuloksessa 17 alle 2 kierroksen jälkeen, ja sitten oli 4 kaveria tasoissa 10 alle. Siellä Seppo jo avaski, ja Pasi, sitten on meikäläinen mukana kanssa pelaamassa. Tässä mä pelasin siis vielä noilla Sekabäkillä, sen jälkeen on sitten siirtynyt tuonne Prodigin tiimiin. Muut taitaa olla samoissa. Eikö itse asiassa muuten Jali on, eikö Jali ole siirtynyt sen jälkeen Prodiskuksen tiimiin, joo. En tosiaan tasatilanteesta lähdetään ja toukokuun puolta väliä mennään, suht viileä päivä vielä. Et ihan T-paraisuotisella ei kukaan pelaa, mutta ei kuitenkaan mitään talvikelejä. Vielä Hirsimäki mukaan. Jannellakin on tuossa kohtaa vielä Innovan kiekkoja, eli on tosiaan Jannekin siirtynyt sen jälkeen tuonne Dynamic Discsin tiimiin. Jännä nähdä, tai olisikin kiva kuulla pelaajilta, voitte vaikka kommentteja heittää, että millä kiekolla nykyään lähtisitte näitä väyliä vaan. Mä olette ylipäätään käynyt pelaamassa Porissa tämän kisan jälkeen. Kaikilla sinne ihan kohtalaiset avaukset ja päästään kokeilemaan birdia jokainen. Janne ensin tuosta vähän ringin ulkopuolelta. Ei ihan tutulla nokkapystystyylillä jarruttelee siihen korin viereen. Mullakin oli vähän jäänyt ringin ulkopuolelle tuonne OB-rajalle ja ei sitten ihan mennyt sisään. Nämä on näitä kisan tai kierroksen ensimmäinen putti, niin se on monesti, se on hankala putti. Seppo vähän lähempää ja sekin jäi vielä alarataan. Itse asiassa oli siitäkin vielä aika monta metriä matkaa. Eli kaikki oli vähän tollain, vähän kauempana. No Pasi nyt on selkeästi kympin sisällä ja Jali sitten tietenkin lähimpänä, kun ei vielä ollut puttaamassa. Eiköhän tästä Pasi ja Jali sitten pirkut korjaille korttiinsa. Hienosti keskelle korja. Pasimaiseen tyyliin. Heti vähän painetta muille. Tässä oltiin tosiaan niin kauden alussa, että ei oikein ollut vielä mitään semmoisia voimasuhteita, että tuttuja naamoja tietysti kärjessä, mutta hieno oli jalkivöyli. Vähän ehkä ylhäälle osui, mutta hyvin jäi. Niin, että tosiaan tuli aika muistaakseni vähän erikoisempiakin tuloksia siellä, että kaikilla tuli vähän outoja kierroksia välillä ja ei ollut kukaan vielä siinä ihan parhaassa kisatatsissa, mutta joka tapauksessa noin kovia tuloksia Kirjojen luotoon, koska tämä oli vähän muokattu layout ja ei pelattu niitä ihan perusväyliä. Siinä Anna tuli meille kirjuriksi oman kierroksensa jo pelanneena. Vai Anna ei nyt siis pelata tässä kisassa. Eli tosiaan Pasille ja Jalille birdit ja muut tyytypaariin. Sitten tämä pahamainen pikku metsäväylä, missä on nähty tuloksia ihan ykkösestä tuonne vitoseen kutoseen asti. Hyvä lyhyt väylä. Pitää osua kapeeseen väliin ja sitten siellä lopussa, niin no siellä nyt on vähän tuuriakin tarvii, tai sitten tarvii saada sellainen tosi sisäkurvista nuoleva. Pasilla nuoli vähän liikaakin sisäkurvia ja jäi siihen aidan kulmaan. Koko lailla kaikki tässä järkipäin pelaat heittää jollain vakaalla forea tuonne. Jalilla kävi vähän liikaa vasurissa ja osui siellä. Osui jonnekin kimposta tuohon oikealle kanssa siihen aitaan. Siinä on semmoinen niin kuin paju-aita tuossa välissä. Pääseekö Seppo ympäri aidasta? No, se oli vähän tuommoinen. Ehkä siinä oli vielä lämmittelemättä fore tai sitten oli tuommoinen perinteinen, että kun heitää hiljaa, niin voi vähän lipsahtaa. Tässä ei todellakaan voi heittää kovin kovaa. Se näkee, että se on tommonen töppäsy vaan tonne. Siihen tuli hyvä pomppu. 6 milliä.
Jannella ideana tehdä täysin sama heitto. Ja no, aika samaan tuli saman kohta maahan, mutta vähän huonommalla kimmokkeella. Toki tuosta nyt ei joku 3 metriä korilla. Seppolla jäi vielä tekemistä paareenkin. Hankala näköinen toi liian. Vähän korkea heitto ja kovan näköinen. Ja niin kuin menikin tuolta takaa liian pitkälle, osui tuohon koivuun ja lähti pyörimään vielä taaksepäin, mutta ihan kuitenkin vielä jäi tuolleen pelipuolella. Ja Pasi joutuu puttaamaan ton aidan yli ja vähän osuu sinne, mutta tulee kuitenkin kriilin. Jalilla myös toi aita vielä, vähän täytyy kiertää sen ympäri. Tällainen puolittainen koitto ja mieluummin vaan mahdollisimman lähellä. Sepolla on tuommoinen, olisiko 2-13 metriä vielä matkaa tästä, ettei mikään helppo putti. Mut hieno paari. Ei päästä muita lähemmäksi. Sieltä tuli siis toista lukua tulemasta. Jannella jäi tommonen, on siinä nyt semmonen 5 metriä. Kyllä, hyvä birdie. Pasilla ei muuta kuin siivotaan vaan paari pois. Ja sitten seuraavalle väylälle. Kakkosta ja kolmosta. Aivan toi. Ja nyt ollaan taas melkein kaikki tasa. Se voi antaakin pari eteen, kun se oli 6-7 edessä lähdössä, niin ei paljon haittaa, jos sinne muutaman pirkun joku ottaa. Että on niin iso ero, että on aika epätodennäköistä, että se tässä yhdellä kierroksella kiinni saataisiin, vaikka tietenkin kyllä tuossa kovia pelaajia. Vähän turhan matalan näköinen heitto ja osui sinne viimeisiin puihin, että putilla toki, mutta tähän mä sanoisin jotenkin, että 2 edellistä oli joku kanto tai joku johonkin osui ja ei osunut ihan samaa nyt tällä kertaa. Tänne heittää midarilla, sekin vähän liian sisäkurviin. Mutta meni sekin jonnekin eteenpäin, että sieltä on semmoinen pidempi putti. Vähän just sen näköistä, että ei olla ihan siinä niin kuin ihan täydessä tatsissa vielä. Tuossakin on niin kapea ja matala väli, että siihen pitää osua. Siihen pitää heittää hyvä heitto. Pasillakin vähän jyrkän näköinen. Juu, siihen viimeisiin samoihin puihin osuu. Toki putille. Tässä sekin, tämäkin jännä tämä Hämeenlanti, että jos heittää vähäkään liian lujaa, niin se menee aina pitkäksi. Ja sitten siinä on semmoinen yksi isompi puu heti joku 5-6 metriä korista oikealla ja siinä on matalat oksat, niin jos se menee vähäkään sinne pitkäksi, niin on vaikealla putilla. Ja sen takia tässä tosi moni heittää niin kuin helposti liian lyhyä. Jallilla näyttäisi nyt menevän just sinne liian pitkäksi. Joo, tuossa ei ole montaa metriä korilla, mutta siitä on silti vaikea putti. Tässä Sepolta H1, se on semmoinen supervakaa kiekko, että joutuu jo heittämään antsaa näinkin lyhyellä väylällä. Eikä silti riittänyt. No sekin sieltä kimpoilee kuitenkin sen verran, että tulee putille. Eli taas vähän niin kuin siinä ekallakin väylällä. Ja itse asiassa Jannella jäi tuon verran kauemmas, siinä ei kyllä ei voi sanoa putiksi. No jaa, kyllä se sieltä lähti kuitenkin koittamaan. Niin vähän sama tyyli kuin se ensimmäinen väylä, että vähän sinne päin, mutta ei oikein semmoista kunnon onnistumista ollut kellään. Saako Seppo toisen putkeen? Kyllä. Aika kova. 2 pitkää puttia putkeen. Enpä edes muistanutkaan yhtään tätä. Tämä onkin kiva selostaa tällaista, vaikka on itse pelannut, niin sitten on niin kauan, jotta ei muista yhtään, mitä tapahtuu. Joo, niin kuin sanottiin, niin ei siinä hirveän paljon matkaa ollut jäljellä, mutta joutui vetämään haaralta matalalta, kun ei vaan pystynyt puttaamaan normaalisti. Jannelta vähän, no, meinasin just sanoa, että vähän tulee vasemmalle, mutta just sen verran, että pääsi meneen korista läpi. Mulla oli tosiaan siinä reilussa 10 viimeisillä puilla. Hyvä putti. Pasi samassa kohtaa. Että niin kuin olisi pääsi kauempana, ehkä mä puttasin väärällä vuorolla. Tai sitten vaan kuvakulma hämäsi ja toi oli oikeasti vähän näin.
ehkä, en tiedä, ei tosiaan aina kymppiä ollut. Olisi pitänyt laskea jopa siinä askelia. Sitten tämä tämmöinen klassinen väylä, mitä ei ihan joka kerta ole tarjottu kisoissa. Itse asiassa ei näitä kolmosta, nelosta, vitosta mitään ei ole pelattu aina kaikissa kisoissa. Tämä on ollut mulle vähän semmoinen murheenkryyni. Ei oikein onnistu. Nykyään mä heitän tämän midarilla ja sillä onnistuu, mutta tuossa tohon aikaan on jotenkin ollut semmoista tatsia midareihin. Ei näköjään ollut fairway driveriinkaan tatsia. Olipas kaunis heitto, oikein hävettää. Pasillakin fairway driveri. Oli sulla oikein mieluummin midarilla. Tuleeko se pitkäksi? Ei mitään, kuin ihan täydellinen. No, ilmeisesti ton takia heitti jatkoilla. Sepolla on sieltä löytyy joku, ei kun sielläkin on. Sillä on hybridi. Eli taas haetaan tosi vakaalla kiekolla tuolta oikein kautta antsaa. Ja siinä on tietenkin periaatteessa se just, että voi heittää helposti matalaa, kun ei tarvitse hakea hyssellä. Ui, oli lähellä mennä sisään suoraan. Se kyllä aika kovan skipin, mutta tekihän siellä joku puttipaikka. Joko Jalilta tulee sitten midari? Ei, kyllä sielläkin on jonkinnäköinen driveri kädessä. Oho, oikein driver. Haetaanko sielläkin matalaa pikku antsaa jollakin tosi jyrällä? Aika yllättävää. Joo, nyt mahtaako ehtii tulla takaisin? Ei ehtinyt, eli tosiaan toi tie ja sen toinen puoli oli auttia. Ei ollut sitten tarpeeksi jyrä. Ei ollut niin jyrä kuin Sepo Hoikkana. Käsi Annelta löytyy. Ei, kyllä sielläkin vaan driveri. Olisiko tässä sitten ollut joku vastatuuli tai jotain, kun kaikki tuommoisiin drivereihin lähti? Paitsi mä, joka heitin alivakaan F5:llä ekaan puuhun. Ui, oli lähellä ekaa puuta jonne. Ei varmaan ollut tarkoitus hakea ihan noin kaukaa oikealta, mutta aika täydellisesti tuli kuitenkin korille. Bossilla, ja niin toi oli semmonen, muista mulla oli tosi superjyräkiekko. Lähti kyllä aivan liian pitkälle. Joo, näköjään toistakin pitkäksi. Ja oli siitä OB-rajalta. Hyvän näköinen lähestyminen. Eikä noista heitoista päätellä sinne kyllä mitään tuulta on. Jostain syystä vaan. Olisiko sitten, että kun on tosiaan se kauden alku, niin... Jaha. Eikä ollut kyllä häviputtikaan. Samanlainen kuin ykkösellä. Seppolta hieno birdie. Saako Jali oman pokinsa pois? Kyllä. Annetaan nyt Jalin kanssa vähän siimaa. Vaihdetaan Hirsin kanssa paikkoja tuon edellisen väliin. Ja Pasilla ihan nosto millissä. Tässäkin se seettiin se vitosväylä pormestaruudesta pelaamatta ja siirryttiin suoraan bunkkeriväylä. Helpompi kiertää ja yleisökin mahtuu paremmin katsomaan. Tässä olisi tuollainen 120 väylä, missä korina edessä tai tuossa vähän ennen koria on tuollainen munuaisemuotoinen OB-bunkkeri. Siitä yli Pasi laittaa hienosti ja hyvin korilla. Siihen tosiaan pitäisi heittää varmaan joku sellainen 110 metriä suurin piirtein, että pääsee sen bunkerin yli. Taas hirveästi sen kovempaa kai saa seittää, kun se menee tai niin tuonne pitkäksi ja se on takalaiton sitten suut lähellä, on kummun jälkeen. Se ottaa uudet vauhdit, oli jotenkin huono lähtö. Aika rauhallisen näköinen heitto, kuinka riittää. Hienosti, just jarrutti sopivasti.
sieltä bossia käteen. Ja mä luulen, että Jannella on vähän vakaampi ja hakee vähän semmoista isompaa linjaa. Ja ihan kunnon heitolla. Antsana lähtee ja pitäisi feidata takaisin. Ja hyvinhän se feidaa, mutta se tuli just näin, mistä puhuttiin. Että siellä oli se takalaiton sit suht lähellä. Heti kun tulee yli kummuun, niin menee auttiin. Mä näköjään otan vaan safetyllä. Fore sinne vaan montun tälle puolelle. Yritetään hakea se baari sitä kautta. Näytti kyllä tosi lyhyeltä. Olisinko ottanut liian safetyllä. Jalilla vähän niinku flippas liikaa. Tulee se sieltä takaisin. Hyvä vakaa kiekko. Hienosti korin. Joo, tuossa jäi vähän turhan paljon tuonne parikymmentä metriä vielä tuohon monttuunkin, että siitä pitäisi vaan laittaa pieni fore neppikorille. Oho, lähti vähän liitää jotenkin, joo, meni heti pitkäksi. Tai sitten en tiedä, mä vaan heitin liian lujaa. Janne siitä OB-rajalta puttaa. Vielä on mahis OB-3, vähän yli 10 matkaa. Tässä on nähty monesti, että tässä tulee niin kun heittää bunkkeri, niin voi saada vielä OB3 toiselta puolta ja samaten tuolla takalaittomasta. Kyllä, hieno puttu. Joo, olin sanomassa, että tässä on niin kun vielä ihan hyvät maikset puta. Tässä on semmoinen kymmenkunta, tai semmoinen vähän yli kymppi, joku 15 vajaa niin kun molemmilta puolilta. Jos jää lyhyeksi tai heittää pitkäksi auttiin, niin siitä on vielä ihan tehtävissä. Mullakin tuollainen kymppi putti. Joko nyt olisi saatu kalibroitua, että jäisi taas alarautaan, niin kun pari on jäänyt tuossa. Ei. On kyllä huonoa puttia. Oho. Vähän jotenkin erikoisesti lähti kädestä ja osui tuonne yläpantaan tuo putti, mutta onneksi jäi. Tossa meinaan ei todellakaan halua rautoihin osua. Kädinäkin se ja Jankke hymyili siihen malliin, että ei kaukana ollut, että olisi lähtenyt rolliin. Siitä meinaan sitten rollaa helposti sinne bunkkeriin ja auttiin. Pasilta helppo birdie. Tämä on hyvä väylä ottaa pilkkuun. Tässä on helposti tulee eroja. Nytkin tuli kolme birdia, yksi paari ja yksi bogi. Yksi sellaisia väyliä, missä tosi harvoin tulee niin kuin kaikille samaa tulosta. Varsinkaan viiden hengen ryhmässä nyt tietysti oikein mihinkään tuu. Tässä näkyy sitten vähän muidenkin ryhmiä. Sieltä on Nissisen Teemu ja Leinosen Jukka tullut vähän aastamaan sitten tuota kärkikorttia. Leksankin nimi siellä jo näkyy listalla. Että ei kannata yhtään himmalla tai siitä tullaan takaa ohi. Ja siinä ne tulokset, mitä Timosen Marko siinä huuteli juuri. Eli Pasi siellä nyt on niin kuin lähtenyt karkuun meiltä muilta kuolevaisilta, ja Seppo on vielä turvallisen matkan päässä kärjessä. Tässä on sitten ehkäpä koko radan vaikein pirkkuväylä. Ja esimerkiksi Pasikin niin ei edes oikeastaan lähde tässä hakemaan korille, että toi Fore Kupille, niin se on aika riskaabeli heittää, jos heittää tosi alivakaalla. Ja sitten vielä osu on nätisti siinä, että hyvä heitto, mutta ei riittänyt kyllä alkuukaan korille. Seppo hakee fairway driverilla vähän tämmöistä flippaavaa heittoa, mutta ihan liikaa oikealle ja sinne puihin osuu. En tiedä, saisiko se, kai se varmaan sen saisi oikein onnistumisella tuollaisella fairway driverilla korilla. Jali sitten hakee ihan tosissaan driverilla täysiä, mutta ei saa flippaamaan tarpeeksi. Tuoltakin on vielä yllättävän vaikea lähestyä. Tuossa on noin pari isoa koivua, niin se on matalat oksat, niin siitä on välillä hankala saada korille. Jannen, oliko se nyt tää sitten se vakaa vai alivakaa tää pinkkibossi, en mä muista enää, mutta sillä oli semmonen hieno, millä se flipautti tosi pitkiä foreja. Katsotaan, onko tää se.
Joo, oli toisessa alivakaa, mutta nyt flippasi kyllä liikaakin, että ei ehtinyt lähtemään takaisin. Meni lähelle sitä kolmosen korjasi. Mäkin hain tuollaisella vähän alivakaamalla, koitan heittää tuonne Antsaa. Lähti kyllä liian korkealle. Turvallinen safety heitto, siltä saa varmaan kolmosen, mutta olisi tarvinnut olla alivakaampi tai saada heittyä vaan lujempaa, että se olisi flipannut tuonne isomman kulman. En mä ole tuohon niitä forella pirkkuja saanut kuin ihan yhden tai kaksi. Heliniukselta Heikiltä voi kysyä, että miten se pirkku tuohon otetaan. Se on se paikallinen forejyrä. Hieno lähestyminen Seppolta tuolta vähän ehkä tuurillakin korin tai koivun oksien välistä, mutta ihan korilla. Jannella oli hyvä linja tuosta koivujen välistä heittää. Et se näkyy jäljien sen samassa välissä, että ei se sittenkään ollut vaikea lähestyä. Joo, siinä on semmoisia kulmia, niin kuin nyt Pasillakin, että ei ole pitkä matka, mutta ei tuosta ole, niinku, ei tuosta ole mikään helppo työ. Täytyy vähän heittää, tai niitä heittää, ei pysty puttaamaan. Pistä aina mieluummin kuitenkin puttaisi lähestymistä. Mä olin sen verran paljon pidemmällä tuolla oikealla, mä pääsen puttaamaan, mutta ei toki korille voi, tai koriin ei voi yrittää, noin tuossa on koivussa oksia ja maahan asti. Nyt kuulee kamerasta tai tuosta mikistä, että nyt tuulee. Eli ei ole enää, siinä oli sateenvarjatkin esillä, että olisiko siellä vähän piskotellussa. Mutta joo, nämä tuli niin lähellä nämä kaikki lähestymistä, että ei tuossa nyt mitään hankalaa ole. Kaikki saa paarinsa pois. Yritän katsella tai kuunnella, mutta ei tuossa kyllä taida mitään vettä tulla. Ehkä se on vaan joku lohtu sateenvarja, kun on mennyt niin huonosti. Sitten siirrytään sillan yli ojan toiselle puolelle ja jatketaan seuraavassa videossa.